Mä en keksi, mistä mä saan semmoset kesälahjat nyt kaikille. Nyt jos ei ideoita tule, niin päädyn vaan ojasta allikkoon. Mutta hei! Ai niin, toimisto siis sit. Täällähän on niitä vinkkejä ja suosituksia. Jes, hyvä. Katsotaanpa mitäs täällä. Partnereita, joo, näitä on suositeltu. Herkkulahja, hei, mikäs tää on? Tällä ilahdutat varmasti. Tyylikäs paketti, varma toimitus kuljetusasiakkaan puolesta. Tätä pitää kokeilla. Täällä olisi paketti. Oi, kiitos. Hei ihana, mitä täältä löytyy? Mökkitervehdys. Saunan raikas kesäherkku hitti. Voi ei, toi on ihana niitty juhlakuohu. Mesiangervoa maitohorsmaa. Aihan varmaan tulee käyttöön. Voi ei, täällä on mun asiakkaan omia tuotteita. Ihana. Mä haluan ehdottomasti kiittää näistä. Ihanat. Hei, mahtava kuulla, että tykkäsit lahjoista. Jes, hyvää kesää, moi. Kiitos sulle, joka vinkkasit tästä lahjalaatikosta. Tää taisi olla ihan nappi juttu. Käy säkin hei heittämässä omat suositukset toimistossa sen sivuille. Siellä nähdään. Hyvää kesää!